Daisy on hyvä mörkki. Daisy on hyvä mörkki. Joten morjenspa. X-juusetsi täällä näin. X-juusetsi täällä näin. X-juusetsi täällä näin. X-juusetsi täällä näin. On paha vaan, että... Kolme markkaa. Pitkästä. Minäpäs kerron vähän minun tuotteita, mitä minä käytän. Ei se muuten meni, se mun lapsi. Oho, mä en edes nähnyt sitä. Sitten mä käytän 48H:sta koolkikkiä, nivelmeniin, Dior-rollonia. Se on moro. Ripuli kyrpä kusippilu, terstemuna, pimppis meigma ommumisi vittu, pas.